Joo. Pientä päivitystä tästä ennen kuin lähden sitten hommiin. Iä on vähän painissa. Vähän tuntuu taas semmoista, kurkku on vähän ollut aamulla aika karhe, että olisiko jopa semmoista pientä lensun poikasta allergiata ainakin on vielä, että pitäisi ottaa syrjitekkiä vai mitä ne onkaan, niitä ja viäkkäitä hakketa. Nenää vuottaa jatkuvan kuin mikä lie koivukukkita. Kaikki mahdolliset siitepölythän se minun vaikuttaa. Niin. Mutta tosiaan aamusta vei venneen tuohon tarrotukseen ja siitä se lähtö. Nyt alkaa jalat polttelemaan, että siellä on nyt tuo toinen niin järvi sulanut, missä minä yleensä kalastan, niin heti kun se on venne alle, niin sitten se kunnolla käännistyy tuo kaas tuosta ja mutta minä lähden kohta käymään sitten niin rantapaikkoja ja noita mitä nyt on. On niin käymään läpi, että mutta tuossa nyt ei niille kunnon pelipaikalle pääse, että ne on sitten tuolla järvellä. Järvellä, että niihin ei rannoista pääse kyllä. Ja joutuu odottamaan loppuviikko, että saa sitten venne, niin sitten sitä lähet. Ja laakoja polttelilla on niin piruusti, että tässä vaiheessa jo. Siinä mulla on anturiteline. Anturi on siinä ja on viritellyt valmis tuossa. Ja siinä ei muuta sen jälkeen kuin anturi kiinni ja sitten sitä anturvennen laittaa ja kaiku kiinni. Ja tuossa on kameralle telinen, tämä saa hyvin laittaa. Tuommoisella kun pistää liimapuristimella, niin siinä yksi kamerateline. Yksi tullua luonnollisesti piehän GoPro. Ja ne eikkat sinä sen kummasempia. Sitten rokaattaa. No. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Kummasempia tunnelmia. Meikä lähtee tästä kalastamaan ja muutama paikka on, pari paikkaa on semmoista, että mihin mistä mahdollisesti voisi kuhilaa tai kuha paikkoja tuosta rannalta käsin piässä käsis, niin käy vain kaahtamassa, että joko sinne olisi kuhaa saapunut. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmia. Laittaa seuraavassa videossa taas asiaa. Se on moro.